No niin, joo, kiitos. Ja no, kiitos kaikille. Eh, Nyt on vähän aikaisin, mutta kyllä hyvä päivä on jo alkanut. Ja haluan näyttää teille ensin introvideo, missä me yritetään kertoa lyhyesti, eh, mihin me mennään klinikalla. Mä voin jakaa mun näyttöä. Okei. Okay. Jaan ääntä. Mhm. No niin. Joo, nyt meillä on meidän PowerPoint-esitys. Me voidaan mennä sinne. Mm-hmm. Joo, eli tervetuloa Tietomalliklinikkaan. Tänään me aloitetaan 7 session sarja, jossa käydään läpi, miten tietomallit ja digitaaliset työkalut tekevät meidän kaiken työstä sujuvampaa ja rakentamislupaprosessista tehokkaampaa. Mä oon Jordi Lara Ochoa, arkkitehti ja tietomallikoordinaattori Järvenpään rakennusvalvonnassa. Ja mun tehtävä on varmistaa, että tietomallit ei ole pelkää BIM-hypeä, vaan että ne todella tukevat suunnittelijoita, insinöörejä, rakennusvalvontaa ja lupakäsittelijöitä päivittäisessä työssä. Eli tämän ensimmäisen session tavoite on ottaa haltuun perusasiat. Käydään läpi, mikä IFC on, miksi se on tärkeä ja miten me käytämme SOVA 3D:tä, Solibria ja lupapistettä lupakäsittelyssä. Tämä ei ole raskasta teoriaa. Se on vain käytännönläheisesti se, mitä teidän todella tarvitsee tietää. Ja mitä hyötyä tästä on teille? Tämän session jälkeen te tiedätte, mikä IFC on ja miksi sitä tarvitaan. Miten SOVA 3D, Solibri ja lupapiste auttavat lupaprosessissa, miten nämä työkalut liittyvät tietomalliasetukseen ja mitä hyötyä niistä on meille kaikille. Ja kuten Jouni sanoi, lopuksi teorian osuuden jälkeen näytän livenä, miten ohjelmat toimivat lyhyesti ja mitä niistä kannattaa erityisesti osata käyttää. Meidän 4 elementtiä klinikassa on IFC, SOVA 3D,
Solibri ja lupapiste. Mikä on IFC ja miksi sillä on väliä? No, jos olette koskaan yrittäneet esimerkiksi liitä yhteen eri valmistajien sähköliittymiä ilman oikea adapteria, jos me ollaan reissussa Meksikossa tai Yhdysvalloissa, tai te tiedätte varmaan, miten turhauttava se voi olla. Eli IFC toimii niin kuin yleispistorasia tietomalleille. Se on vähän niin kuin adapteri. Se varmistaa, että eri ohjelmistojen tuottama data sopii yhteen ilman, että sitä täytyy muuntaa tai korjata manuaalisesti. Okay? Lupakäsittelyssä IFC mahdollistaa sen, että suunnittelijan malli avautuu rakennusvalvonnassa juuri niin kuin pitää, ilman että lupakäsittelijä joutuu arvailemaan, mitä mikäkin tarkoittaa ja niin edelleen. Eli tiedonsiirto sujuu ilman hässäkkää. Malli voidaan tarkistaa säännösten mukaan Solibrissa ja lupakäsittely nopeutuu ja virheet vähenevät. Eli lyhyesti sanottuna, jos tietomallit ovat tulevaisuus, IFC on se liima, joka pitää kaiken kasassa. Ja tässä on yksi esimerkki IFC-mallin vienti Revitistä tai ArchiCADissa tai Vertexistä ja sen käyttö Solibrissa, esimerkiksi RH1, RH2 paloturvallisuussääntöjen tarkastamiseksi. Tämä on yksi print screen IFC-mallista, se on halli. Se näyttää. Tämä IFC näyttää niin kuin näin. Mikä on SOVA 3D? SOVA 3D on verkkopohjainen työkalu, joka tuo tietomallit 3D-maailmaan. Me käytetään sitä esimerkiksi tarkistamaan, onko rakennuksen korkeus ja sijoittelu kaavan mukainen. Ja tämä on erityisen hyödyllistä, kun pitää arvioida rakennuksen suhteita ympäristöön ja myös naapureille voi helposti näyttää, mitä kokonaisuus näyttää käytännössä. Niin teorian osuuden jälkeen mä näytän, miten mallin saa ladattua ja tarkasteltua. Ja itse asiassa seuraava sessio on just koordinaatisto ja vähän niin kuin SOVA 3D käyttöä. Miten tarkistetaan rakennuksen korkeus ja sijoittelu ja miten me voidaan varmistaa, että malli täyttää kaavamääräykset. Okay? Jos lupakäsittelyn halutaan lisää visuaalisuutta ja konkreettiaa, tämä on siis loistava työkalu, SOVA 3D. Ja esimerkki käyttökaavojen mukaisen rakennuksen korkeuden ja sijoittelun analysointi sekä naapureiden kuulemisen. Ja näin se näyttää. Sitten mikä on Solibri? Tuttu kaveri monille, aivan uusi juttu monille. Solibri on työkalu, joka kertoo suoraan, missä mallissa on ongelmia. Tämä ei ole vain katseluohjelmaa, vaan se analysoi IFC-mallia ja kertoo, jos jokin ei täytä säädöksiä. No, esimerkiksi esteettömyystarkastukset, ovatko kaikki kulkureitit oikean levyisiä tai paloturvallisuustarkastukset, ovatko poistumistiet ja palo-osastoinnit määräysten mukaisia tai tietosisällön tarkistus, onko kaikki rakennusvalvonnan vaatimat tiedot mukana, RH1, RH2 ja niin edelleen. Pitkä lista.
te jotka tiedätte, se on aika pitkä lista. Joo, myös näytän lyhyesti, miten Solibri toimii ja miten sillä voi varmistaa, että ei mallissa ole ongelmia, jos tulee jotain, että ei tule ongelmia jo ennen kuin se menee lupaprosessiin. Ja tässä meillä on print screeni Veeran mallista Mahonkin katu pientalon esimerkistä. Niin. Sitten lupapiste. Mikä lupapiste on? Lupapiste on järjestelmä, jossa itse lupaprosessi tapahtuu. Sinne laadataan kaikki dokumentit ja IFC-mallit. Ja siellä myös kommentoidaan ja hyväksytään niitä. Tämä vähentää sähköpostirallia ja pitää kaikin tiedon yhdessä paikassa. Myös mä näytän lyhyesti teorian osuuden jälkeen. Ainakin ne välilehtiä ja miten hakemus ja IFC-malli lisätään järjestelmään, mitä lupakäsittelijät kommentoivat ja antavat palautetta ja miten sähköinen lupaprosessi toimii käytännössä. Se tulee ehkä kuukauden päästä, kun me mennään siihen sessiolle. Eli lopputulos, nopeampi lupaprosessi ja parempi tiedonkulku. Ja tämä on print screeni lupapisteestä. Tästä me voidaan katsoa alapuolella meidän välilehtien hankkeen kuvaus, osapuolet, tietomalli, suunnitelmat ja liitteet, planssit ja dokumentit ja niin edelleen, ja hakemuksen jättäminen. Sitten miten nämä työkalut tukee tulevaa tietomalliasetusta? Eli kuvitellaan, jos meillä on meidän BIM-malli tehty ArchiCADissa tai Revitissä tai Vertexissä, ja sieltä syntyy ihan sanotusti kopio. Alkuperäisestä BIM-mallista tulee IFC-versio siitä mallista. Sen jälkeen me voidaan testata toimistossa tai sisäisesti, vaikkapa Solibrissa, jos kaikki toimii hyvin, jos törmäykset tapahtuu tai missä ne tapahtuu, tai jos sääntöjä toimii hyvin. Ja kun se on jo testattu, sitten me voidaan testata vielä se SOVA 3D:n ympäristössä. Ja itse asiassa Solibri ja SOVA 3D toimii Lupiksen taustalla. Eli kun me ladataan meidän tietomalli, siis IFC-muotona Lupikseen, sitten automaattisesti se menee taustalle, missä on Solibri ja SOVA 3D-ympäristöä. Ja meillä on yksi case-skenaario. No itse asiassa meillä on 2 case-skenaariota. Eli yksi on jo tuttu, se Mahonkin katu projekti, Veeran rintalan projekti, mitä me voidaan testata ArchiCADista, Solibriin ja SOVA 3D ja lupapisteeseen. Ja myös mun puolesta mulla on Revit-esimerkki. Se on tyypillinen suomalainen pientalon projekti. Niin testataan sen ihan alusta ja loppuun asti, miten se prosessi menee
mihin tulee ongelmia, mihin tulee kiviä, millä me voidaan kompastaa, mutta se pointti on päästä eteenpäin. Ja tietysti jos teillä on esimerkkejä tai keisiä, kyllä me voidaan katsoa kaikki yhdessä. Ja me voidaan analysoida niitä sisäisesti ja pari viikon päästä me voidaan mennä sinne keisille. Niin, eli tämä ainakin mun puolesta tämä Revitti pientaloesimerkki tuli aika paljon pajan aikana, eli klinikan aikana. Tietomallit ja digityökalut ei pelkästään helpota suunnittelijoiden työtä. Ne luovat perustan tehokkaammalle yhteistyölle ja paremmille päätöksille koko rakennusalan ekosysteemissä. Esimerkiksi suunnittelijat ja pääsuunnittelijat, meille se antaa mahdollisuus varmistaa tietomallin laatu ja yhteensopivuus jo suunnitteluvaiheessa. Ja parempi kommunikaatio rakennusvalvonnan ja muiden osapuolten kanssa, asiakkaiden kanssa, raksaporukan kanssa ja niin edelleen. Sitten rakennuslupakäsittelijät ja viranomaiset, eli meilläkin nopeampi ja systemaattisempi tietomallien tarkastus, ja se antaa myös se automatisoitu määräysten ja säädösten mukaisuuden varmistaminen, se antaa niin tosi hyviä mahdollisuuksia. BIM-koordinaattoreille ja kehittäjille tiedonhallinnan selkeyttäminen ja prosessien standardointi ja tukee tietomalliasetuksen tavoitteena ja yhdenmukaistaa käytäntöjä. Eli käytännössä enemmän selkeyttä, vähemmän virheitä ja tehokkaampi lupaprosessi kaikille osapuolille. Ja tietysti myös rakennusvalvonta ja viranomaiset, meillekin tulee hyviä etuja. Lupaprosessi sähköistyy, käsittelyajat lyhenevät ja päätöksenteosta tulee läpinäkyvämpää. Ja mallipohjainen analyysi tukee dataperusteista päätöksentekoa ja laadunvalvontaa. Ja ehkä vielä tarkempi voi olla asiakkaille, sijoittajille ja tuleville sukupolville. Tietomallit ei ole pelkästään tekninen työkalu. Ne on investointi laadukkaampaan, kestävämpään ja turvallisempaan rakennettuun ympäristöön. Asiakkaille nopeampi lupakäsittely vähentää viivästyksiä ja kustannuksia. Ja tarkemmat tietomallit takaavat laadukkaampaan ja turvallisemman rakennukseen. Hyppään tänne, sitten jatkan. Sitten myös tietysti sijoittajille ja kehittäjille lisää ennustettavuutta ja läpinäkyvyyttä projektin etenemiseen, pienentää riskejä, koska määräysten mukaisuus tarkistetaan jo suunnitteluvaiheessa, eli ennen rakentamisen vaiheessa. Parempi tuotto
rakennuksille, koska virheet ja ylimääräiset kustannukset minimoidaan. Tämä on tosi tärkeää. Ja sitten tietysti tuleville sukupolville ja kaupunkiympäristölle kestävämpi ja turvallisempi rakennettu ympäristö. Digitaalinen dokumentaatio mahdollistaa rakennusten elinkaaren hallinnan ja tulevaisuuden korjaukset. Ja tämä tukee kiertotaloutta ja resurssiviisasta kaupunkikehitystä. Eli tietomallit ei ole vain tämän päivän työkalu. Ne ovat perusta tulevaisuuden paremmalle rakentamiselle. Mutta tietysti tätä ei ole vielä ei ole täydellistä. On haasteita ja no, esimerkiksi meillä on vielä aika monimutkaisia tietomallivaatimuksia. Tai se voi olla, että jos tosi iso projekti, se voi mennä jumiin ja niin edelleen. Eli teknisiä ongelmia tulee aika paljon, mutta sitä varten me ollaan täällä. Opetellaan yhdessä, miten me voidaan korjata ja päästä eteenpäin. Eli tietomallit ei aina ole täydellisiä. Ja kaikki, tämä on vain niin kuin klassikko tilanne, kun kaikki eivät vielä osaa käyttää näitä työkaluja täysillä. Esimerkiksi mun faija, hän on jo kokenut arkkitehti, mutta hän on, ei ole vielä päässyt BIM-maailmaan. Tämä on ihan uusi juttu aika monille. Mutta toisaalta saamme tarkempaa ja läpinäkyvämpää tietoa, yhtenäisemmät prosessit ja nopeamman lupakäsittelyyn. Eli kyllä me ollaan menossa oikeaan suuntaan. Sitten, nyt kun perusteet ovat hallussa, me katseltiin nopeasti IFC, Sova 3D, Solibri ja Lupis. Niin teoria päätyi kohta, ja sitten mä voin lopettaa tämä recording-juttu, ja sen jälkeen me voidaan hypätä suoraan meidän pajalle. Niin katsotaan nämä ohjelmat käytännössä. Näytän, miten Sova 3D:ssä katsotaan mallia, miten Solibri tarkistaa sääntöjen noudattamisen ja miten lupapisteessä kaikki tiedot hallitaan yhdessä paikassa. Ainakin lyhyesti, kun tämä on vähän niin kuin intro-sessio. Ja tämä on tarkoitettu mennä syvemmälle seuraaville sessioille. Toki jos teillä on kysymyksiä, kysykää rohkeasti. Veera, Jouni voi jeesata chatin kautta. Tarkoitus on, että tästä on oikeasti hyötyä teidän työssänne. No niin. Lopetan tämä nauhoitus. No. Ja sitten nauhoitus pois päin. Stop recording.